Kuvittele, että juuri tässä hetkessä jossain päin Suomea on mies, joka ajattelee sinua. Hän ei yksinkertaisesti saa kasvojasi pois mielestään. Nimesi nousee päivän aikana hänen ajatuksiinsa lukemattomia kertoja. Ja vaikka hän yrittäisi peittää sitä, tai ei ehkä uskalla edes myöntää sitä itselleen, hänen kehonsa, eleensä ja energiansa paljastavat jo kaiken. Hän on täysin tunteellisesti mukana, mutta sinä et näe sitä. Miksi näin on? Koska sinut on ehdollistettu kiinnittämään huomiota vain sanoihin ja lupauksiin. Todellinen miehinen halu kuitenkin piilee hiljaisessa koodissa, jonka vain harvat naiset osaavat tulkita. Carl Gustav Jung, yksi kaikkien aikojen merkittävimmistä psykologeista, teki hämmästyttävän löydön miesten alitajunnasta. Kun mies todella rakastuu naiseen, jokin hänen sisällään siirtyy tilaan, joka on täysin hallinnan ulkopuolella, ja hän alkaa lähettää alitajuisia signaaleja, joita on mahdotonta väärentää. Suuri ongelma tässä kaikessa on, että 93% naisista tulkitsee nämä signaalit täysin väärin. Aito kiinnostus sekoitetaan pelaamiseen. Tai vielä pahempaa, he jättävät huomiotta miehen, joka on täysin rakastunut, vain koska eivät tunne miehisen halun piilotettua kieltä. Oletko koskaan tuntenut tuon oudon tunteen, sen vaiston, että jokin ei täsmää, kun mies sanoo olevansa kiinnostunut, mutta hänen käytöksensä kertoo aivan eri tarinaa? Tai päinvastoin, hän ei ole koskaan puhunut avoimesti tunteistaan, mutta syvällä sisimmässäsi tunnet, että välillänne on syvä yhteys. Tämä ei ole sattumaa, ei mielikuvituksesi tuotetta. Se on alitajuntasi, joka havaitsee signaaleja, joita tietoinen mielesi ei pysty käsittelemään. Se, mitä jaan kanssasi tänään, ei ole viettelytempuja tai manipulointitekniikoita. Se on jotain paljon syvempää, totuus siitä, mitä miehen mielessä tapahtuu, kun hän kohtaa naisen, joka herättää hänessä fyysisen halun, lisäksi yhteyden, joka ylittää järjen rajat. On olemassa kaava, salainen kieli miehen eleissä, katseissa, tauoissa ja käyttäytymisessä, kun hän on todella tunteellisesti mukana jonkun kanssa. Ja kun opit tunnistamaan nämä signaalit, et koskaan enää elä epävarmuudessa tai kyseenalaista hänen todellisia aikeitaan. Suuri ongelma on, että useimmat naiset etsivät vääristä paikoista. He odottavat suuria eleitä, mutta pienet yksityiskohdat paljastavat jo kaiken. Jung havaitsi, että jokaisen miehen sisällä on rakastajan arkkityyppi, voimakas voima, joka herätessään muuttaa hänen käyttäytymistään tavalla, jota hän itsekään ei täysin ymmärrä. Se ei ole jotain, mitä hän voi teeskennellä. Se on vaistomainen reaktio, syvälle juurtunut miehisen alitajunnan muinaisimpiin kerroksiin. Se, mitä paljastamani voi muuttaa ikuisesti tapasi nähdä miehet. Se paljastaa totuuksia, jotka olet ehkä jo intuitiivisesti tuntenut, mutta et ole koskaan täysin ymmärtänyt. Kuuntele tarkasti, mitä seuraavaksi tulee, sillä nämä signaalit ovat hienovaraisia, mutta erehtymättömiä. Mies voi yrittää piilottaa ne, hän voi yrittää perustella niitä. Mutta hänen kehonsa ja käyttäytymisensä paljastavat aina totuuden siitä, mitä hän tuntee. Ero miehen välillä, joka tuntee vain fyysistä vetovoimaa, ja miehen, joka on tunteellisesti mukana, on valtava. Toinen katoaa ensimmäisen vaikeuden kohdalla, toinen on yhä enemmän läsnä. Toinen luo epäilyksiä ja turvattomuutta, toinen luo vakautta ja luottamusta, toinen elää vain hetkeä, toinen näkee sinut jo tulevaisuudessaan. Ja juuri nämä erot näkyvät tietyissä käyttäytymismalleissa, jotka Jung tunnisti ihmisen psyyken tutkimuksissaan. Käyttäytymismalleja, jotka paljastan sinulle nyt, jotta sinun ei koskaan enää tarvitse olla epävarma siitä, mitä mies todella tuntee sinua kohtaan. Tietoa, jonka välitän sinulle nyt, et löydä tavallisista parisuhdekirjoista. Se ei ole osa arkipäivän keskusteluja parisuhteista. Se on syvällistä tietoa, joka perustuu miehisen psyyken ymmärtämiseen, jota harvat ihmiset todella hallitsevat. Oletko valmis paljastukseen, joka voi muuttaa rakkauselämäsi ikuisesti?
Ennen kuin paljastamani tämän tiedon, joka voi muuttaa ikuisesti näkemyksesi miehistä, haluan sinun tekevän jotain hyvin yksinkertaista juuri nyt. Kirjoita kommentteihin sana havainto osoittaaksesi minulle, että olet todella valmis löytämään totuuden miehisen käyttäytymisen takaa. Tämä kommentti on enemmän kuin vain vuorovaikutusta. Kun kirjoitat tämän sanan, valmistelet aivojasi alitajuisesti vastaanottamaan voimakkaan tiedon, jonka annan sinulle nyt. Se on kuin aktivoisit avaimen, joka avaa oven syvempään ymmärrykseen. Tämä tieto on liian arvokasta imeytyäksesi ilman asianmukaista sisäistä valmistautumista. Sana havainto on ensimmäinen askel miehisen psyyken salaisuuksien tulkitsemiseen, jotka Carl Gustav Jung löysi vuosikymmenten intensiivisen ihmisen alitajunnan tutkimuksen jälkeen. Kommentoitko? Täydellinen. Nyt olen valmis paljastamaan sinulle, mitä miehen sisällä tapahtuu, kun hän todella rakastuu. Valmistaudu, sillä se, mikä tulee nyt, voi muuttaa ikuisesti näkemyksesi parisuhteista. Oletko koskaan pysähtynyt miettimään, miksi jotkut naiset näyttävät valloittavan helposti miehen syvän yhteyden, kun taas toiset ovat jumissa loputtomissa pinnallisten suhteiden sykleissä? Vastaus ei ole ulkonäössä eikä tietoisissa sanoissa ja teoissa. Se on paljon syvemmällä kyvyssä tunnistaa ja tulkita alitajuisia signaaleja, joita mies lähettää, kun hän on todella tunteellisesti yhteydessä. Carl Jung, vuosikymmenten intensiivisen ihmisen psyyken tutkimuksen jälkeen, tajusi, että miehen käyttäytymiseen vaikuttavat voimat, jotka menevät paljon tietoisen ajattelun tuolle puolen. Jungin mukaan on olemassa universaaleja käyttäytymismalleja, joita hän kutsui arkkityypeiksi muinaisia kuvia ja rakenteita, jotka olemme perineet kollektiivisesta alitajunnasta ja jotka muokkaavat tunteitamme, ajatuksiamme ja tekojamme. Yksi voimakkaimmista arkkityypeistä miehisessä psyykessä on rakastaja. Kun tämä arkkityyppi aktivoituu syvällä miehen sisällä, tapahtuu jotain poikkeuksellista. Hän ei tunne vain kiinnostusta tai vetovoimaa. Hän on syvästi yhteydessä tasolla, joka ylittää rationaalisen ajattelun. Se on kuin jokin hänen sisällään heräisi, jotain primitiivistä, voimakasta, joka muuttaa hänen käyttäytymistään täysin, usein ilman että hän itse ymmärtää, mitä tapahtuu. Ongelma on, että nykyyhteiskuntamme opettaa miehiä piilottamaan tunteensa pienestä pitäen. Miehet eivät itke. Ole vahva, älä näytä heikkoutta. Nämä viestit merkitsevät heidät lapsuudesta lähtien ja luovat esteen sen välille, mitä he tuntevat ja mitä he pystyvät ilmaisemaan. Siksi monilla miehillä on vaikeuksia nimetä tunteitaan, vaikka he olisivat täysin rakastuneita. Mutta Jung löysi jotain kiehtovaa. Keho ei koskaan valehtele. Vaikka tietoinen mieli voi sensuroida ja kontrolloida sanoja, alitajunta kommunikoi kehonkielen ja käyttäytymisen kautta signaaleja, joita on lähes mahdotonta väärentää. Ja juuri siinä on avain miehisen halun hiljaisessa ja salaisessa koodissa, jonka harvat naiset osaavat tulkita. Ajattele miestä, jonka tunnet ja joka lähettää sinulle ristiriitaisia signaaleja. Ehkä hän sanoo olevansa kiinnostunut, mutta sitten on päiviä ilman yhteyttä. Tai hän ei koskaan puhu tunteistaan, mutta on aina läsnä, kun tarvitset häntä. Kumpi näistä miehistä on todella tunteellisesti mukana? Sanat voivat pettää, mutta teot eivät koskaan petä. Tälle on sekä psykologisia että biologisia selityksiä. Neurotieteen viimeaikaiset löydökset vahvistavat sen, mitä Jung jo epäili. Kun mies on todella rakastunut, hänen aivonsa vapauttavat hyvin erityisen yhdistelmän välittäjäaineita, dopamiinia, serotoniinia ja oksitosiinia, jotka vaikuttavat syvästi hänen käyttäytymisensä ilman, että hän voi tietoisesti kontrolloida sitä. Dopamiini esimerkiksi luo palkitsemisen ja mielihyvän tunteen. Kun mies on todella tunteellisesti yhteydessä, hänen aivonsa yhdistävät läsnäolosi tähän välittäjäaineeseen.
Syntyy lähes riippuvuutta aiheuttava tarve olla lähelläsi. Se ei ole rationaalinen päätös. Se on kemiallinen impulssi, joka vetää häntä suuntaasi, vaikka hänellä olisi useita muita prioriteetteja. Oksitosiini, joka tunnetaan myös yhteyden hormonina, vapautuu fyysisen ja emotionaalisen läheisyyden hetkillä. Se luo biokemiallisen siteen, joka herättää miehessä halun suojella, huolehtia, pysyä. Ei ole sattumaa, että todella rakastunut mies osoittaa suojelevia käyttäytymismalleja. Se on hänen biologiansa, joka reagoi syvään emotionaaliseen yhteyteen. Mutta miten tietää, onko mies todella tunteellisesti yhteydessä vai onko kyse vain fyysisestä vetovoimasta? Miten erottaa ne, jotka vain sanovat, mitä haluat kuulla, niistä, jotka todella tuntevat? Jung kehitti synkronismin käsitteen, merkitykselliset yhteensattumat, jotka näyttävät olevan yhteydessä toisiinsa, mutta joilla ei ole ilmeistä syytä. Kun mies on todella yhteydessä sinuun, näitä synkronismeja tapahtuu useammin. Hän soittaa juuri silloin, kun ajattelit häntä. Löydätte yhteisiä kokemuksia, samanlaisia elämänmalleja. Näyttää siltä, että olette mystisesti samalla aaltopituudella, ikään kuin näkymätön voima ohjaisi teidän polkuanne. Monet naiset jättävät huomiotta nämä hienovaraiset signaalit ja keskittyvät vain siihen, mikä on ilmeistä. He odottavat suuria rakkauden tunnustuksia tai julkisia hellyyden osoituksia. Mutta todellinen miehinen yhteys näkyy pienissä arjen hetkissä, lähes huomaamattomissa päätöksissä, katseissa, jotka kestävät sekunnin normaalia pidempään. Kuvittele, että olet ryhmässä ja kommentoit ohimennen kirjasta, jonka luit vuosia sitten. Viikkoja myöhemmin hän mainitsee tämän kirjan keskustelussa. Tämä ei ole sattumaa. Se on merkki siitä, että sanasi kaikuvat hänen mielessään, että sinulla on erityinen paikka hänen ajatuksissaan. Carl Gustav Jung kutsuisi tätä psyykkiseksi läsnäoloksi, kun joku pysyy elossa sisällämme, vaikka ei ole fyysisesti läsnä. Suuri virhe, jonka monet naiset tekevät, on seksuaalisen kiinnostuksen sekoittaminen syvään emotionaaliseen yhteyteen. Fyysinen vetovoima on välitöntä, se perustuu kemiaan ja ulkoisiin ärsykkeisiin, mutta emotionaalinen läheisyys kehittyy hitaasti, kerros kerrokselta ja näkyy jatkuvissa käyttäytymismalleissa, jotka usein jäävät huomaamatta. Mies voi tuntea halua useita naisia kohtaan samanaikaisesti, mutta kun hän on emotionaalisesti sidoksissa tiettyyn naiseen, hänen fokuksensa muuttuu täysin. Hän alkaa nähdä hänet paitsi fyysisen nautinnon lähteenä, myös osana elämäänsä, tulevaisuuttaan, identiteettiään. Se on syvällinen muutos, joka heijastuu kaikkiin hänen päätöksiinsä, jopa niihin, jotka eivät näennäisesti liity parisuhteeseen. Jung uskoi, että jokainen ihminen kantaa sisällään alitajuista kuvaa ihanteellisesta kumppanista. Miehissä hän kutsui tätä animaksi, naisissa animukseksi. Kun mies kohtaa naisen, joka vastaa hänen sisäistä animaansa, tapahtuu jotain voimakasta. Hän tuntee olevansa täydellinen, ikään kuin olisi löytänyt takaisin kadonneen osan sielustaan. Tämä yhteys menee paljon ulkoisen vetovoiman tai sosiaalisen yhteensopivuuden tuolle puolen. Se on resonanssi sielun tasolla. Kiehtovaa on, että tämän yhteyden ei tarvitse ilmaista sanoissa ollakseen todellinen. Monet miehet tuntevat niin syvän yhteyden, että sanat eivät yksinkertaisesti riitä ilmaisemaan sitä. Siksi he turvautuvat tekoihin, eleisiin ja sanattomaan viestintään kieleen, joka kommunikoi suoraan heidän alitajuntansa kanssa. Suuri kysymys on, mitkä ovat nämä teot erityisesti? Miten tunnistaa nämä selkeät signaalit, jotka osoittavat todellista emotionaalista sitoutumista? Mitä tarkalleen mies tekee, kun hän on todella rakastunut? Sen lisäksi, mitä hän sanoo, on olemassa kaava,
käyttäytymisten sarja, jonka Jung tunnisti rakkautta ja halua koskevissa tutkimuksissaan. Ne ovat universaaleja käyttäytymismalleja, jotka ylittävät kulttuurit ja aikakausia, koska ne ovat juurtuneita miehiseen kollektiiviseen alitajuntaan. Ne ovat signaaleja, joita ei voi väärentää, koska ne syntyvät psyyken syvimmistä kerroksista. Nämä signaalit voidaan jakaa 3 pääkategoriaan, jotka paljastameni sinulle nyt. Ne ovat käyttäytymismalleja, jotka eivät osoita vain hetkellistä kiinnostusta tai ohimenevää vetovoimaa, vaan todellista emotionaalista syvyyttä, jolla on potentiaalia kasvaa ja kypsyä. Yllättävää on, että monet miehet eivät edes ole tietoisia näistä käyttäytymismalleista. He toimivat sisäisten voimien ajamina, joita he eivät täysin ymmärrä. Se on kuin jokin heidän sisällään ohjaisi heitä toimimaan tietyllä tavalla heti, kun he kohtaavat naisen, joka aktivoi rakastajan arkkityypin heissä. Olemme nyt saapuneet tämän paljastuksen ratkaisevaan kohtaan. Näytän sinulle nyt erehtymättömät signaalit, jotka todistavat miehen olevan todella rakastunut, perustuen Carl Jungin löytöihin miehisestä alitajunnasta. Näitä käyttäytymismalleja ei voi yksinkertaisesti matkia tai näytellä. Ne ovat tahattomia sisäisiä ilmauksia, viestejä miehisen psyyken syvimmistä kerroksista. Ensimmäinen ja voimakkain signaali on hänen silmissään. Jung löysi, että silmät ovat kirjaimellisesti sielun peili, ja kun mies on todella emotionaalisesti koskettunut, hänen katseensa muuttuu. Se ei ole vain halun katse, vaikka sekin on läsnä. Se on syvän tunnistamisen katse, ikään kuin hän näkisi fyysisen ulkonäkösi tuolle puolen ja yhdistyisi olemukseesi. Nykytiede on vahvistanut sen, mitä Carl Gustav Jung jo epäili. Kun olemme jonkun edessä, johon tunnemme syvän yhteyden, pupillimme laajenevat täysin tahattomasti. Tämä refleksi on autonomisen hermoston kontrolloima, eikä sitä voi tietoisesti kontrolloida tai väärentää. Mies voi sanoa monia asioita, mutta hänen silmänsä paljastavat totuuden. Hänen katseensa viipyy sinussa normaalia pidempään, ikään kuin hän haluaisi kaivertaa jokaisen kasvojesi yksityiskohdan muistiinsa. Jopa täydessä ihmisten huoneessa hänen silmänsä etsivät sinun silmiäsi toistuvasti kuin sisäinen kompassi, joka osoittaa väistämättä suuntaasi. Vielä paljastavampaa on, kun hän tarkkailee sinua huomaamatta, että huomasit. Ehkä saatat hänet katsomaan sinua, kun hän luulee, ettet näe. Hän tarkkailee, miten keskustelet muiden kanssa, miten naurat, miten liikut. Se ei ole epämiellyttävä tai tunkeileva katse, vaan aitoa kiehtovuutta, ikään kuin olisit elävä taideteos, joka hypnotisoi hänet joka hetki. Toinen erehtymätön signaali on tavassa, jolla hän käsittelee aikaa ja tilaa. Jung tunnusti, että kun olemme emotionaalisesti yhteydessä johonkin, alamme alitajuisesti järjestää elämäämme uudelleen, jotta tämä henkilö mahtuisi siihen. Mies, joka on todella sisäisesti yhteydessä, tekee juuri niin, luonnollisesti, tiedostamatta sitä. Hän tekee tilaa elämässään sinulle, ei velvollisuudesta, vaan sisäisestä tarpeesta. Hän säätää sitoumuksiaan, muuttaa suunnitelmiaan, järjestää prioriteettejaan uudelleen vain voidakseen olla kanssasi, joko siksi, että tarvitset häntä, tai yksinkertaisesti siksi, että hän haluaa seuraasi. Hän ei katoa päiviksi antamatta selitystä. Hän ei ole liian kiireinen vastaamaan viesteihin. Hän ei peru tapaamisia viime hetkellä ilman syytä. Vielä merkittävämpää on, miten hän käsittelee fyysistä tilaa. Jung havaitsi, että meillä on taipumus vähentää fyysistä etäisyyttä ihmisistä, joihin tunnemme emotionaalista yhteyttä. Emotionaalisesti yhteydessä oleva mies vetäytyy luonnollisesti lähellesi. Hänen kehonsa kääntyy suuntaasi, kun keskustelette ryhmässä. Hänen jalkansa osoittavat sinuun. Hän etsii hienovaraisesti tapoja vähentää etäisyyttä välillänne, ei tunkeilevalla tavalla, vaan kuin näkymätön painovoima vetäisi häntä suuntaasi. Kiinnitä huomiota myös siihen, miten hän reagoi kosketuksiisi, vaikka ne olisivat satunnaisia.
Nopea kosketus käsivarteen, lyhyt halaus, nämä pienet hetket paljastavat paljon. Neurotieteen tutkimukset osoittavat, että kosketus emotionaalisesti yhteydessä olevien ihmisten välillä vapauttaa paljon enemmän oksitosiinia kuin tuntemattomien välillä. Tämä kemiallinen reaktio tapahtuu alitajuisesti ja näkyy hienovaraisissa fyysisissä muutoksissa: pupillien laajentuminen, lievä punastuminen, hengityksen muutos, kehon lämpötilan nousu. Ne ovat lähes huomaamattomia yksityiskohtia, ja silti ne kertovat enemmän kuin sanat voisivat kertoa. Kolmas ja ehkä voimakkain signaali on valikoiva muisti. Jung huomasi, että alitajuntamme suodattaa jatkuvasti tietoa ja säilyttää vain sen, mitä se pitää merkityksellisenä. Mies, joka on emotionaalisesti yhteydessä sinuun, kehittää lähes valokuvallisen muistin kaikelle, mikä liittyy sinuun. Asiat, jotka muut unohtaisivat nopeasti, jäävät hänen mieleensä. Hän muistaa viikkoja sitten käytyjä keskusteluja, mieltymyksiä, jotka mainitsit ohimennen. Hän huomaa, kun muutat jotain ulkonäössäsi, uuden hiusleikkauksen, erilaisen asun. Nämä eivät ole tietoja, joita hän tietoisesti muistaisi. Hänen aivonsa tallentavat ne automaattisesti, koska sinusta on tullut prioriteetti hänen sisäisessä maailmassaan. Erityisen paljastavaa on, kun hän mainitsee asioita, jotka olet itse jo unohtanut. Unen, jonka jaoit, pelon, jonka uskoit hänelle, lapsuusmuiston, joka nousi nopeasti keskustelussa. Kun hän tuo nämä asiat takaisin, se ei ole vaikuttaakseen sinuun. Ne ovat yksinkertaisesti jääneet syvälle, koska sinulla on erityinen paikka hänen emotionaalisessa muistissaan. 4. syvästi merkityksellinen signaali on emotionaalinen haavoittuvuus. Jung uskoi, että todellinen kohtaaminen kahden ihmisen välillä on mahdollista vain, kun molemmat riisuvat naamionsa ja näyttävät, keitä he todella ovat. Miehet kuitenkin ehdollistetaan pienestä pitäen piilottamaan tunteensa, olemaan vahvoja, näyttämään järkkymättömiltä. Kun mies alkaa uskoa sinulle epävarmuutensa, pelkonsa, unelmansa ja jopa tappionsa, tapahtuu jotain harvinaista. Hän laskee kilven, jolla suojelee itseään maailmalta ja antaa sinun todella nähdä, kuka hän on. Tämä haavoittuvuus ei välttämättä näy suurissa emotionaalisissa tunnustuksissa. Se ilmenee usein pienissä hetkissä, kun hän jakaa kanssasi huolen työstä, kun hän paljastaa unelman, jota ei ole kertonut kenellekään, kun hän näyttää sinulle puolen itsestään, jonka yleensä piilottaa maailmalta. Se on kuin hän sanoisi ilman sanoja: luotan sinuun tarpeeksi näyttääkseni, kuka todella olen. 5. signaali ei näy vain siinä, että hän esittelee sinut ystävilleen. Carl Jung havaitsi, että integroimme omaan identiteettiimme ihmiset, joihin tunnemme syvän yhteyden. Mies, joka on todella emotionaalisesti mukana, haluaa sisällyttää sinut kaikkiin elämänsä osa-alueisiin, ei vain intiimeihin hetkiin kahden kesken. Hän esittelee sinut lähimmille ystävilleen, puhuu sinusta ylpeänä perheessään, kutsuu sinut tärkeisiin juhliin, perheperinteisiin ja erityisiin tapaamisiin. Hän ei piilota olemassaoloasi. Päinvastoin hän puhuu sinusta näkyvällä ilolla, ikään kuin olisit arvokas osa hänen elämäänsä, jonka hän haluaa jakaa maailman kanssa. 6. ja hyvin paljastava signaali on tulevaisuuden suunnittelu. Jung huomasi, että käsityksemme tulevaisuudesta on läheisesti sidoksissa emotionaalisiin siteisiimme. Mies, joka on todella emotionaalisesti yhteydessä, alkaa luonnollisesti nähdä tulevaisuuden, jossa sinulla on taattu paikka. Vaikka olisitte vielä alussa, hän tekee suunnitelmia, jotka ulottuvat kuukausia tai vuosia eteenpäin, suunnitelmia, joissa sinä näyt luonnollisesti. Se ei ole painetta, ei odotusta, vaan hiljaista luonnollisuutta, ikään kuin hänelle ei yksinkertaisesti olisi huomista ilman sinua. Tämä on erityisen selvää, kun hän puhuu elämäntavoiteistaan, unelmistaan tai tulevaisuuden näkymistään, ja huomaat, että hän on jo sisällyttänyt sinut niihin.
Ehkä hän mainitsee unelmatalonsa. Tai puhuu siitä, miten jonain päivänä näyttää sinulle kotimaansa. Nämä puheet eivät ole tyhjiä lupauksia. Ne osoittavat, että hän näkee sinut jo osana elämänpolkuaan. 7. signaali, jonka Jung tunnisti yhdeksi voimakkaimmista, on suojeluvaisto. Kyse ei ole kontrollista tai omistushaluisuudesta, vaan aidosta ja vilpittömästä pyrkimyksestä fyysiseen ja emotionaaliseen hyvinvointiisi. Tämä käyttäytyminen on syvästi juurtunut miehiseen alitajuntaan ja ilmenee yleensä hyvin hienovaraisesti. Hän on todella huolissaan, kun käyt läpi vaikeaa aikaa. Hän tarjoaa apua, ei tehdäkseen vaikutuksen, vaan koska ei kestä nähdä sinua kärsivän. Hän huomaa, kun mielialasi muuttuu, usein ennen kuin sanot mitään. Hän ajattelee eteenpäin, hän tuntee tarpeesi, ei velvollisuudesta vaan koska hyvinvointisi on muuttunut hänen prioriteetikseen. Jung kuvasi tätä käyttäytymistä vartijan kompleksin ilmaisuksi, psyykkinen rakenne, joka aktivoituu, kun mies löytää jonkun, jota hän pitää arvokkaana ja korvaamattomana. Se ei ole tietoinen päätös, vaan automaattinen reaktio, joka tulee hänen alitajuntansa syvimmistä kerroksista, jonka läsnäolosi ja tärkeytesi hänen elämässään laukaisee. 8. ja ehkä merkityksellisin signaali on johdonmukaisuus ajan myötä. Jung tunnusti, että voimme teeskennellä melkein mitä tahansa käyttäytymistä tietyn ajan, mutta todellinen minämme tulee aina esiin ajan myötä. Mies voi simuloida kiinnostusta, huomiota ja huolenpitoa jonkin aikaa, ehkä viikkoja tai kuukausia. Mutta kun todellista emotionaalista yhteyttä ei ole, naamio putoaa ennemmin tai myöhemmin. Mies, joka on todella emotionaalisesti yhteydessä, pysyy johdonmukaisena. Hänen energiansa, läsnäolonsa, huomionsa pysyvät samoina. Ei ole niitä tyypillisiä läheisyyden ja etäisyyden aaltoja, joita näemme pinnallisissa suhteissa. Hän ei ole 2 viikkoa superläsnä ja yhtäkkiä katoaa jälkiä jättämättä. Hänen käyttäytymisensä on johdonmukaista, luotettavaa, ennustettavaa, ei tylsällä tavalla, vaan rehellisellä tavalla. Nyt kun tunnet selkeät merkit todella rakastuneesta miehestä, perustuen Carl Gustav Jungin löytöihin miehisestä alitajunnasta, ratkaiseva kysymys on, mitä tämä tieto tarkoittaa käytännössä elämällesi, koska tämä tieto ei ole vain teoriaa, se on avain, joka voi muuttaa ikuisesti näkemyksesi rakkaudesta ja yhteydestä. Tällä tiedolla on voima muuttaa radikaalisti tapaa, jolla suhtaudut, tekemäsi päätökset ja tapa, jolla tulkitset ympärilläsi olevien miesten käyttäytymistä. Jos elämässäsi on mies, joka osoittaa kaikki nämä 8 signaalia johdonmukaisesti ajan myötä, ole tietoinen, tämä on äärimmäisen harvinaista. Monet ihmiset viettävät koko elämänsä kokematta koskaan näin syvää yhteyttä. Se, mitä sinulla on käsissäsi, ei ole vain vetovoimaa tai pinnallista yhteensopivuutta, se on sielujen resonanssi, jota Carl Gustav Jung kutsui 2 alitajunnan kohtaamiseksi. Jos toisaalta olet tekemisissä miehen kanssa, joka ei osoita näitä signaaleja tai osoittaa niitä vain silloin tällöin, on aika olla rehellinen itsellesi. Tämä ei tarkoita, että sinun pitäisi lopettaa suhde välittömästi, mutta sinun tulisi tunnustaa perustavanlaatuiset erot ohimenevän kiinnostuksen ja todellisen emotionaalisen yhteyden välillä. Monet naiset tuhlaavat vuosia arvokasta elämää toivoen, että mies, joka tuntee vain fyysistä vetovoimaa, kehittää jonain päivänä syvemmän yhteyden. Mutta Jung opettaa meille, että todellista rakkautta ei voi pakottaa. Se avautuu luonnollisesti, kun on aitoa alitajuista yhteensopivuutta. Ehkä mietit, entä jos hän osoittaa joitain näistä signaaleista, mutta ei kaikkia? Jung uskoi, että todellinen rakkaus on täydellinen ilmiö, joka vaikuttaa kaikkiin käyttäytymisen osa-alueisiin. Silti jokainen ilmaisee tunteitaan yksilöllisellä tavalla. Ratkaisevaa tässä on johdonmukaisuus ajan myötä ja eleiden aitous.
Yksi ainoa rehellinen teko on arvokkaampi kuin 1000 tyhjää sanaa tai keinotekoisesti luotua käyttäytymistä. Katso nyt omaa elämääsi. Kuinka monta kertaa olet sivuutanut intuition, koska mies sanoi oikeita asioita? Kuinka monta kertaa olet uskonut lupauksia, joita eivät seuranneet todelliset teot? Tieto, jonka olen jakanut kanssasi tänään, suojelee sinua joutumasta petetyksi uudelleen tyhjillä sanoilla tai omalla toivollasi, että hän vielä avautuu. Totuus, jonka Jung löysi ja jonka nyt välitän sinulle, on, että todella rakastunut mies ei tarvitse vakuuttamista ollakseen läsnä, toimiakseen luotettavasti tai osoittaakseen sinulle, että hän rakastaa sinua. Hän tekee sen spontaanisti alitajuisten voimien ajamana, jotka ovat vahvempia kuin hänen rationaalinen tahtonsa. Jos joudut anomaan huomiota, asettamaan sääntöjä tai kyseenalaistamaan jatkuvasti hänen tunteitaan, se on jo selvä merkki siitä, että syvempää emotionaalista yhteyttä ei ole. Mutta tämä tieto tuo myös vastuun. Jos tunnistat nämä signaalit miehessä, vastaa samalla aitoudella ja avoimuudella. Jung uskoi, että todelliset suhteet ovat tanssi kahden ihmisen välillä, jotka näyttävät itsensä täysin toisilleen. Jos mies paljastaa sinulle haavoittuvuutensa, avoimuutensa ja todellisen itsensä ja pidät muurejasi pelon tai menneiden kokemusten takia, tämä arvokas yhteys voi rikkoutua. On vapauttavaa osata tulkita näitä signaaleja oikein. Sinun ei koskaan enää tarvitse epäillä, tulkitsetko hänen tunteitaan oikein. Sinun ei koskaan enää tarvitse luottaa vain sanoihin. Kehität horjumattoman varmuuden sisällesi, selkeyden, jolla voit erottaa todellisen kiinnostuksen ja pinnallisen pelin. Tämä ymmärrys tuo myös rauhaa sydämeesi. Sinun ei tarvitse enää pelata pelejä tai strategioita pitääksesi hänen kiinnostuksensa yllä. Kun tunnistat, että mies on todella mukana, voit vain olla oma itsesi tietäen, että yhteys on todellinen, syvä ja rehellinen. Samalla tämä tieto myös suojelee sinua. Kuvittele, kuinka monta särkynyttä sydäntä ja pettymystä voitaisiin välttää, jos jokainen nainen osaisi tunnistaa nämä signaalit alusta alkaen. Kuinka paljon aikaa, energiaa ja kipua säästyisi, jos tunnistaisimme, millä suhteilla on todellista potentiaalia ja millä ei. Jung oli vakuuttunut siitä, että todellinen yhteys toiseen ihmiseen on yksi syvimmistä inhimillisen olemassaolon kokemuksista. Kyse ei ole vain romantiikasta tai kumppanuudesta, vaan henkilökohtaisesta kasvusta, henkisestä kypsymisestä ja suurimman potentiaalimme saavuttamisesta. Kun mies näyttää sinulle nämä 8 signaalia, hän ei vain sano, rakastan sinua. Hän avaa oven yhteiselle matkalle kohti itsetuntemusta, sisäistä muutosta ja keskinäistä kasvua. Olemme nyt saapuneet tämän syvän paljastuksen loppuun siitä, mitä miehisen alitajunnan sisällä tapahtuu, kun mies todella rakastaa. Nyt haluan kuulla sinulta, tunnistatko jonkin näistä 8 signaalista jonkun miehen käyttäytymisessä elämässäsi? Vai oletko ehkä tuntenut niiden puuttumisen joltakulta, joka sanoi rakastavansa sinua? Jaa kokemuksesi kommenteissa. Tarinasi voi auttaa muita naisia, jotka käyvät läpi samoja epäilyksiä ja epävarmuuksia, joita olet jo kokenut. Jos tämä sisältö avasi silmäsi uudelle näkemykselle parisuhteista, älä pidä tätä tietoa vain itsellesi. Jaa tämä video ystävien kanssa, jotka saattavat tulkita signaaleja väärin tai investoida emotionaalisesti miehiin, jotka osoittavat vain pinnallista kiinnostusta. Joskus yksi oikea tieto voi säästää vuosien kivun ja hämmennyksen. Jätä tykkäys videoon, jotta tämä Carl Jungin löytöihin perustuva tieto tavoittaa enemmän naisia. Yksinkertainen klikkaus voi auttaa muita löytämään vastauksia rakkauden ja miehisen käyttäytymisen mystiseen dynamiikkaan. Ja jos olet kiinnostunut ymmärtämään, miten aivomme toimivat, kun rakastumme,
Katso ehdottomasti videomme Ihmiset rakastuvat 2 syystä. Siinä näytän sinulle 2 alitajuista voimaa, jotka määrittävät, miksi jotkut ihmiset tuntevat vastustamattoman vetovoiman sinuun ja toiset eivät. Se on täydellinen täydennys tälle